Morjes. Joo, ajattelin muutaman sanan puhua keskiajasta. Siitä, jos mistä on vääriä luuloja vaikka kuinka paljon. Eli onko totta, että Lalli tappoi piispa Henrikin 1100-luvulla? Siitä ei paljon todisteita ole. On Pyhä Henrikin surmavirsi, jonka iästä ei tiedetä yhtään mitään. On monenmoista spekulaatiota ja tähän ehkä sopeisi tämä kuuluisa Okkamin parta veitsi hyvin. Epävarmassa tilanteessa niin yksinkertainen selitys on parempi kuin monimutkainen. Tarkoitan sitä, kun Turun tuomiokirkossa on piispa Henrikin kalloksi väitetty pääkallo. 2000-luvulla tehtiin arkeologisia tutkimuksia ja se on 1100-luvulle sijoittuva kyllä. Mutta ei se todista, että se on piispa Henrikin, mutta aika sopii mukavasti kohdalleen. Ja Kanava-lehdessä, joka ilmestyi tänä vuonna, siis numero 1 2023, niin Eero Ojanen, kirjailija, on sitä mieltä, että kaikki aineisto puhuu tositapauksen puolesta. Joo, muuten toi keskiaika, niin keskiaika, sitähän kuvitellaan, että silloin noitia poltettiin ja kirkko kidutti ja telotti ihmisiä jatkuvasti. No ei se kyllä, ei pitänyt paikkansa. Noitia poltettiin, mutta hyvin vähän. Ja kirkko oikeasti vaali antiikin perinteitä. Ja sitä kautta luonnontieteet kehitty. Kirkko ei ollut ollenkaan semmoinen kuin kuvitellaan. Ja sanotaan, että keskiaika oli pimeää aikaa. Ja no niin sanotaan, että kuun toinen puolikin on pimeä, kuun pimeä puoli. Ei se mikään pimeä ole, niin kuin ei ole kyllä keskiaikakaan. Silmälasit. Keskiaikainen keksintö ja sitten tulee luetteloa. Rukki, mekaaninen kello, jalustimet, länget, vetojuhtien valjaat, kolmen vuoron viljely, kääntöaura, Kiinasta tuulimylly, vesimyllykin on keskiaikainen keksintö, valurautatekniikka, ruuti, holvaus- ja tukirakenteet, kirjapainotaito, irtokirjakkeet 1000-luvulla Kiinassa. Ja Kiinassa keksittiin paperikin. Se yleistyi Euroopassa 1100-luvulla. Ja eurooppalaiset oppi arabeilta alkoholin tislauksen 1100-luvulla. Ja meni kyllä niinkin pitkään kuin 1400-luvulla, kunnes sitten konjakki ja viski alkoi löytää tiensä mukeihin. Lasimaalauksia oli ensin kirkoissa ja aika 1100-luku. Ei ollut todellakaan pimeä aika. Tämä pimeä aika, se perustuu ehkä siihen, että italialainen kirjailija Francesco Petrarca sanoo keskiajan olevan pimeän, ja hän tarkoitti, että latinankielistä kirjallisuutta ilmestyi silloin vain vähän. Mutta Bolognan ensimmäinen yliopisto 1088 vuonna ja algebran pitkäaikainen perusoppikirja julkistettiin 1145. Tämän kirjan teki, nimi on semmoinen, että en edes yritä lausua.
Joo, ja sitä rangaistusta, että vallan vaan poltettiin noitia ja ruoskittiin ihmisiä pitkin toreja. Kyllähän sitä tapahtui, mutta sitä tapahtui hyvin vähän. Rangaistukset muutettiin rahasakoiksi, jos se vaan oli mahdollista. Eli ei päät lennellyt ollenkaan, niin kuin kuvitellaan. Tämmöisiä juttuja, hyvin pintapuolinen raapasu. Mä olen käyttänyt tässä historianet.fi-sivustoa, peda.net ja sitten eilen ilmestynyttä kanavalehteä numero 1/2023, Eero Ojasen artikkeli sieltä. Joo, voi vielä sanoa niin, ne noita vainot, niin ne alkoi vasta uudella ajalla. Ja kun kirkko vaali antiikin perintöä, luonnontieteet kehittyi ja Ylen haastattelussa Jaakko Tahkokallio väittää, että monet kirkolliset henkilöt olivat perillä paremmin maapallon mittasuhteista kuin Christopher Columbus. Että tämmöistä. Kyllä sitä siinä oli, eikö vaan? Joo, mä menen katsomaan hiihtoa. Koskahan sukset muuten keksittiin? Olisi pitänytkin katsoa. Tampereella on SM-hiihdot. Morjes.